No niin, huomenta vaan. Tossa, ja mä olin saanut ehkä näyttävää videoa tossa hetki sitten. Mutta kun mä yritin ottaa GoProlta, niin kaikki vittuilee niin saatanasti, että ei. Fifi on päällä ja kaikki menee päin perisettä. Sitten mä saan sitä vielä siihen kolmijalkaan siihen teleskooppivariseen kunnolla nopeastikin. Kestää, niin saatanasti, että ei tästä aamusta. Tämä aamu lähtee ihan kuralle. Kaikki vaan vittuilee niin perkeleesti tässä aamussa, mutta ei voi mitään. Kun ei se, mun piti ottaa GoProa nopeasti sieltä ja laittaa se siihen teleskooppivarteen nopeasti, mutta ei se mennyt nopeasti. Se meni niin saatanasti kesti. Niin täällä olisi niin näyttävästi ollut tää lumisade. Mä olisin niin hienoa video, kun olisin GoProon tuohon verrattu, jos joku sankkaa lumisade tulee, niin olisi vedetty se tohon noin hienosti. Ei niin, ei. Ei päässyt näyttämään teille, että miten hienosti täältä tulee lunta. Kyllä se vaan kestää, kun se ei saa niin nopeasti otettua sieltä laitettua sellainen salaman nopeasti siihen, että menee paikalleen. Ei. Mä yritän ruuvata ruuvia paikalle ja ruuvi ei kiristy millään. Ja sulla on väärät ruuvit käytössä. Ei ole oikeet ja väärät. Vähän alkaa. Aamusta jo hermot menee, mutta kovaa vauhtia tässä noustaan tätä aamua aamuun vaan. Ja pieni rake tossa aamuksi, mutta kaikki pitäisi lutviutua nopeasti eikä vaan kestää niin saatanasti. Se pitäisi mennä niin kuin tosta noin vaan, en olisi jo kuvaamassa täällä, mutta ei, kun se vaan pitää kestää. Ja se on ihan persistä se Fifi siinä, sitä mä en tykkää yhtään. Se tulee heti päälle, melkein kun mennään GoProon päälle tai pikkusen kosketaan sinne, niin joo, sininen valo vilkkuu, niin saatavasti se akku on tyhjä hetken päästä, jos ei sitä muista sammuttaa. Joo, muuten mä oon GoProon tyytyväinen, mutta paitsi se Fifi on niin persistä, että sitä ei saisi ikinä olla keksittykään. Se on niin persistä. Kuollaan ja voi, mutta en sano sitä sen enempää. Hienosti, että on tullut lunta. Kyllä tykkään. Taisiko tulla takatalvi? Mennään äkkiä pois täältä, ettei tule kipeäks. Ilman pipoa tai mitään tossa ulkona nyt on, niin ettei ota kurkun päälle taas, niin perkelesi toi kylmyys. Kun on tuosta yskästä päässyt pois, niin ei vittis palelluttaa itteeni uudestaan eikä palelluttaa palleja tuossa parvekkeella ja itteensä muutenkaan, niin poistutaan siitä pois. Ja joo, hienosti on tullut lunta, tykkään kyllä. Näytti niin surkealta, että ei täällä ole lunta yhtään, niin katsotaan minkälainen päivä nyt on. Lunta. Hienoa, että lunta on vielä tulee lunta. Ettei se kesä nyt vielä pukkaa sitä hirveän kovaa vauhtia päälle, että kun mä en halua sellaisia, en halua viime kesän hiostavia ilmoja, niin että nukuttuakaan ei saa, kun yrittää nukkua, niin on niin kuuma, että lakanakin on niin märkä, ettei mitään rajaa, että tällään näin, en mä halua sellaista lämmintä ilmaa nyt yöksi ainakaan, mutta koko päivän saa paistaa aurinko niin lämmittävästi, että se riittää, mutta se täytyy yöksi viilentyä sen verran, että saa oikein nukuttua semmoiseksi tosi hyvän oloiseksi ilmaksi, ettei se ilma ole semmoista liian semmoista voimakasta ilmaa, ettei sitten yökin on semmoinen hirveä, niin mä en halua sellaisia, mitä nyt viime vuonna oli semmoista oikein hiostavia ilmoja, ettei saa oikein nukuttua, kun hikoilee siihen malliin, ettei mitään rajaa. Mutta kyllä se tästä pikkuhiljaa alkaa tää lutviutuu tää maanantai. Tässä pitää alkaa pikkuhiljaa kattelee niitä tiettyjä paikkoja, mihin niitä sitten soittelis tässä. Ja kun ei ole vielä keksinyt, ei ole vielä tiedossa mitään paikkaa, mihin soittelis. Mutta kyllä se tästä. Ja sitten tää Google Chrome on jännä. Se ei pysty säilyttämään näitä asetuksia täällä. Kyllä tää tästä ehkä hienoksi iloksi muuttuu taas. Kyllä, pikkuhiljaa tästä eteenpäin mennään. Tässä ja ei mulla sen kummempaa, eli kyllä, eli toivotan vaan hyvää
Niin kuin niin joo, nyt pystyy sitä toivottaan sitten, että hyvää oikein ensimmäistä, se olisi sitten hyvää ensimmäistä maaliskuun ensimmäistä viikkoa, oikein virallista viikkoa kaikille tässä. Kyllä se tästä vielä lähtee sitten tämä. Lunta pitäisi tulla tänään, mutta lumi, ihan varmasti tuo lumi lähtee pois, että se taas on sitten, ei toi lumi maassa pysy näillä pakkasilla. No hienoa nähdä sitä viimeistä luntakin sitten vielä tuon yhden päivän tuossa, tai kauan se, kauan tuo lumi nyt pysyy maassa, ja sitä pystyy sitten vähän nyt näkemään, mutta joo, ei muuta kuin aamukahvit naamariin ja kattoon sitten, että miten tässä sitten toukutaan, mutta yritetään nyt saada se joku, jostakin joku paikka, jos löytyisi joku. Mut kun ei ole mitään hajua, että mistä ettis. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä. Tähän.